Kattokaa nyt mihin mä oon ihteni laittanut. Mun pitää niinkö ruveta tätäkin pelaamaan. Ei vittu. Katotaan nyt tämä. Katon nyt. Huuko vetää siinä nokosin. Ihan järkyttävä animointi. Jaa, kilopaskaa. Ei, sensuroitu. Siis, kattokaa nyt. Mitä tästä voi sanoa? Kattokaa nyt, ei saakeli. Tehdään huukopeli. Tää on ihan järkyttävä. Mikä ihme agentti, ei täällä mitään asua oo. Niin, mutta kun tää on lomalla, kato. Tää lomailee ja... Tää hakkaa hännällä paskaa ja... Ei hyvää päivä. Kato taas ihan paskaa. Niinku paskan sisältää timantteja. Aivan. Kato lisää paskaa. Ei helei. Kattokaa nyt. Ihan järkyttävää, että hyppi. Mä oon lomalla, mutta mäkin hakkaa hännällä kilo paskaa, että mä saan timantteja. Ei nää kamerakulmat on iso akeli. Tää on niinkö aivan järkyttävä paska. Heti ensisilmäyksellä näkee nuo grafiikat on paskaa, varsinkin tietokonepeliksi. Ja kaksi avaintakin on nyt jo hyi helekkari. Mä oon agentti Huuko, mulla ei oo mitään asua eikä mulle annettu mitään tehtävää, joten mä varmaan hakkaan tätä paskaa. Ja avain. Hyppy, hompi, paska. Ei, nyt. Jee, kato, sinistä timanttia. Aivan järkytty. Mä en halua enää tätä pelata. Tai on hirveää paska. Siirrä kamera Huukon taakse. Ihmekä tohonkaan ei oo pistetty mitään suomiduppia, niinkö lisä yhiisä. Vai mihin vittu? Kuunnelkaa. Aivan järket. Oi, näittekö? Ui, helvetti. Mä tuun hulluks. No. Noi. Joo. Kattokaa nyt. Mitä vittua? Mitä helvetin jäniksiä nämäkin on? Toisaalta turpa! Mikäs ihmeen... Mikä ihmeen huumepiippu tääkin on? Joo, vittu mulle riitti.